we have a group discussion. It's a Zoom. Only finish. Mies ryhmä. Oh, miesryhmä. Joo. Minä luin esimerkiksi eilen. Joo. Suomen puolustusministeri ei pidä Venäjän federaation kansalaisten kiinteistöjen ostokauppoja suotavia. Tämä uusi sanoma. Minä translate. Eikä turvallisina. Vain minä katson ja luen tämä uutiset. Onko valmis? Seuraava. Minulla ei ole vain tämä. Okei. Joo. Minä tein... Tosi pieni. Joo. Minä tein vain 17 lausetta, mitä tapahtui eilen retkessä. Ensimmäinen on näin 5 patsasta salissa. Ja opas sanoi, että patsat nauttivat suomalaisia arvoja. Ja sitten patsat tehtiin 1930-luvulla. Ja opin, että patsat edustavat demokratia. Ja opas sanoi mieli tervetuloa. Ja vierailemme isossa salissa. Näimme puhelimen tuolin. Puhemiehen, ei puhelin. Puhemiehen tuolin salissa. Ja kävelimme kautta vielä. Ja sitten kysyimme kysymyksiä. Saimme esitteitä. Kävimme turvatarkastuksessa. Ja sitten menen joulutorille. Opas anoi avaimen pera. Tama? Avaimen pera. Opas anoi tama. Ja viimeinen on Shara, Sandy, Kathleen ja minä. Soimme Asia. Vähän ulos. Minä en katso. Mitä sinä ostat? Ei osta, opas. Opas anoi tama. Avaimen pera. Joo, kun minä valmis eduskuntatalo. Yes, sen jälkeen Shara, Sandy, Kathleen ja minä soimme asialaisessa buffetissa. Joo, valmis. Minä joko viikonloppuna ja lapsen kanssa ja vaimon kanssa menevät messutori, tämä loman messu. Oh. Mitä menin eilen tämä tori joulun marketti? Minä joko viikonloppuna mennään keskusta Helsinkiin. Ja sinä ostat tavarat? Joo, sinulla on paljon rahaa. Sinä olet rikas. Minä asun ulkona. Entäs musa? Minä en tiedä mitään. Musa, miksi Pippo on koti? Miksi? Koska haluaa.
president. King Bobo. Joo. Minä kuuntelen. Eilen minä en tee mitään, Miksi? koska olen kipeä. Mm. Selkäkipeä ja sama. Ja sitten sinulla on tapaaminen, siinä on työhäiriötila. Ja sitten iltapäivä on vähemmän ajan mulla tapaaminen tuohäiriötön paikka ja sitten olen kotona taas. Olitko kunnossa nyt? Ja Olitko kunnossa? vähän. Joo. Parani pian. Ymmärrän, sinulla uudelleen kipeä tuolla. Ja Uudelleen kipeä tuolla ja vähän tässä. minä sanon, mitä on tapahtunut, koska sinulla vanha mies pois. Joo, olen vanha. Vanha, joo. Ei, kysytä. Mikä on kysytä? Minun toinen lapsi katsoo, mitä